finally found something else than just plain rocks and dirt. This mountain is like a giant icebox. Storing what? We are standing on the biggest burial mound in the world. Tänne on haudattu jotain. Juuso! Oota! Joulupukki on haudattu! Minkälaiset sudet tekee tämmöstä jälkeen? Isot ja vittumaiset! Isä! Syötti on viety! We have Santa Claus. Who is that? Where is Mr. Green? Selitä sille, että... Meillä on täällä pukki myytävänä. Santa is going to find out who is naughty or nice. Joulua.